Una burretta si peta, e non bene gli attire tu pina, pulli che si peta. Aio, vieni di peta, gli agenti si non ti veda. Alla e non ti veda, così io senza me. Tai mä tulen paikalle. Ja sitten ei ole kenelläkään hauskaa.
Joten käyttäydytään, katsotaan niitä perheen pienempiä, annetaan niille mahdollisuus myös nähdä. Ja totta kai myös vanhemmat ihmiset, no kaikki ihmiset totta kai. Voi kääriä! Jatketaan! Tästä maljasta ei pois pääsyä ole.
Ei vain eskaan, totta kai voi lähteä keikata, jos ei tunnu omalta. Hei, suuri kiitos kaikille, olette tullut paikalle. Ei vantaalainen pikkupoika ajatellut, että ihan mihin itse se sotkee, mutta sotkinpahan nyt kumminkin ja ei auta valittaa. Antakaa iso käsi itselle. Haluan sanoa perhe pienemmille, kärjältä välillä pääsee ehkä jonkinlaisia kirosanoja ja toivon, että ette ota opiksenne siitä niistä. Minä en ole malliesimerkki siinä, jossain muussa asiassa ehkä. Joten kunnioittakaa vanhempianne, jotka on tuoneet teidät tänne, käyttäytykää hyvin. Ja hei, kesähän on nyt vähän niin kuin päällä. Joten eiköhän jatketa. Tänne.
Loistavaa, loistavaa. Nyt on lahjat jaettu. Kääriä niin sanotusti epävirallinen joulupukki. Täällä on lasit vielä. Mitä? Mahtavaa. Sit voidaan jatkaa. Teille mä keksin myöhemmin jotain muuta. Siellä näyttiin kieltää homma. Eiköhän jatketa. Mennään ajassa taaksepäin. Jos joku muistaa niin kuin tehtiin. Se on hyvä. Suuri suussa iso matto ja taistelee. Olympista peliin jarkon sukulee, joka tunnus koko ajan assika taistelee. En alkanut varistelee, ja piti freikki tenttuun läpi tuikata tulee. Eikä vastaa heikon jäsä, joka korostaa muun muassa kuinata kutee. Jota sama kuvaa jassa, muussa ei ole ihan vaikka pudonnut koususta. Mutta silloin kun putosin, niin tuhosin mun ranteen. Ja tuu se nuskas, jäkin hoppoo kiinni kohti. Mä palataan pöllin, niin toki mä kutsutin. Ei muisteta pahalla, kun tuut vastaan, tunnetta mennä. Jos ei haittaa. Siis onks tää niinku... Sun takia. Hei, saanko näyttää tätä kyllä nopeammin? Sun takia en enää häpee, et on Vantaalta. Aina loistavaa. Onks tää muut vantaalaisia? Ei, jäädetään myönnä. Siinä myönnä. Sä oot niin vantaalainen. Niin on muuten minäkin. Käydäs täällä. Poikkaamassa. Mikä siellä on? Onks tää mulla? Wow. Kärjä! Kiitoksia. Ei, mikä tää? Kärjä! Hirveesti lahjoittu. Kärjä, mulla on kiitos. Kärjä, mulla on kärjä! Kärjä, mulla on kärjä! Sitki menee on koko ajan. Mutta kun me lähtiin tuolla poliisimuseossa. Mikä? Poliisi? Joo, muistutko me lähtiin poliisimuseossa? Muista. Ootta aivan mistä. Täällä on kärtsäri paidat ja kaikki. Wow. Moi. Terve. Sulla on bolero. Vai takki? Bolero takki. Loista. Ulle, kassi. Mitä tää on? Mitä siellä on tänne? Teikö? Onks tässä sun nimmarit? Kiitos.
lisää tulee karkkeja. Kiitos. All right. Tiedätkö joku mikä tää on? Saattaa tulla hieman tuulet nyt. Ei kai siinä. Hei, arvostan kaikki, jotka on tullut paikalle ihan todella paljon. Kiitos, kiitos ja vielä kerran kiitos. Herran Jumala. Ja siellä heitellään tuopilla kärtsäriä naamaa. Mene kotiin. Onks tää kääriamppari? Herran Jumala. Jaksaako vielä? Eiköhän laita levut soimaan. No pitkä pinna, tietty pisteeseen. Se vaatii paljon, että omaa tunteisi menee. Ei usein mene, mutta siitä kun täällä ei ole kekkäräkkä päivä, niin voi hiisi. Silloin mua hittää kiinni. Silloin mua hittää kiinni, kun valitsen kaupassa väärä kassa. Missä mun marjan päästä kolikoita ja puhuu paskaa. Ihmettelen, mikä siinä maksaa. Ja mun patotus kasvaa, jos ollaan keskellä ratua. Jos voittaisi sulle sun se varua. Vassaan nyrki, ja sä vassaat kämmet. Ei saa muuta kyllä se kyrsi. Mua pitkä pinna, tie kyykkisteeseen. Se vaatii paljon, että mulla tunkeisi menee. Ei usein mene, mutta silti kun täällä rajalla on kärkkäräkkä päivä, niin voi hiisi. Siellä mulla hirkkää kiinni. Jää, jää. Kaupungen tila hirkkää kiinni. Siellä mulla hirkkää kiinni. Siellä mulla hirkkää kiinni. Jää, jää. Kaupungen tila hirkkää kiinni. Silloin mua hirttää kiinni, kun tyykis bussis joku istuu pieleen. Ja se joku on vanha tuttu, joka henkilöllisyyt en saa tieteen. En millään, onko pysäkillään, mutta ovet ei aukeen. Koita kunta ja bussi kuski päättää lähteä liikelle kesken mun huuseen. Nyt kiukuttaa ja majallaan sateessa kintu märkänä. Ja kaikki kukkuroissa pittu näyttää, sillä palaneet palto leivät. Saan sittää kiinni, jäi välistä dinneri. On niinku Lisa Minelli, eli kauhean diiva ja sinkersi. Mua pitkä pinna, tietty pisteeseen. Se vaatii paljon, että mulla tunteesi menee. Ei usein menee, mutta sitten kun täällä äijällä on kenttä räkköpäivä, niin voi hiisi. Silloin mua hirveä kiinni. Mua puhuteen vihaa vitamiini. Silloin mua hirveä kiinni. Silloin mua hirveä kiinni. Mua puhuteen vihaa kofeini. Silloin mua hirveä kiinni. Puristaa oikeasta paikasta. Teetkö itse? Sitäkö te teet? Kuka tämän teki? Siinä. Ala myymään näitä. Vai kävitkö hakemaan tuosta HM:ltä vaan? Ale myyri, -50. Häh? Ai, tos. Onks tää sun mielestä hienoa? No meistä on minäkin. Hyvä, että et ottanut kunniaa. Hei! Kuinka moni pääsi niin sanotusti siirtyi nytten yläasteelle? Eli kutosvuodelta on päästy 7-vuodelle, eikö niin ole? Entä kuinka moni on nyt lähdössä yläasteelta pois? Onko lukio menossa? Siinä? Tuleeko koulutori vai? Hyvä. Tee asiat paremmin kuin minä. Joudut muuten tälle lavalle. Tääkin on kivaa. Onko amikseen menossa ketään? Homokoriaa jäätä muuta. Susta tulee ilmapallon puhaltajamaan ihan vaan. Ja sekin meni nyt tuonne. Huhhuh. Hei, pari biisiä vielä ja mä jätän teidät sit rauhaan. Lähden jatkaa matkaa seuraavaan kohteeseen. On tullut kuin huikeet olla täällä. Ja me harvemmin tehdään mitään keikkoja, mitkä on sallittu kaikille, mutta tää nyt onnistui jo aivan sairaan makea juttu. Kiitos teille siitä. Oh.
kohtaan poista. Pari biisi. Eiköhän mennä. Pikku hyvä sekä yhä menestyvä peluri, jolla kukkaro kohisee. Pystyt käydä maailman kun voittoja ropisee. Urheilu jätkätä seppä se Esko. Varma on valinta kuin pasta ja pesto. Esko, go pro, rakastaja, peluri, reissu mies ja kaistaja. Back in the days, meisen valinnassa peasin. Ja back in the days, niiden kapakassa keosin. Onni kävi ja unessani käppä. Ja totes, että löytyristo käveli ja räppäjä. Heräsin aamulla kirkkaan sen valo. Se sano, miten tuoda massia taloon. Kun ei tullutkaan töihin, oli pies pitää, ei oo pelaamisen jalo kädet. Aika saa tulee päin, ehkä voita heittää hei. Jokainen oman onnessa se päin. Kädet, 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 kädet. Aika saa tulee päin, ehkä voita heittää hei. Jokainen oman onnessa se päin. Pippi vaan,
Sun handu, jossa saatte kokkaron, kotta pitkin lattioita tai kotta tahtia. Kumpilassa ilmapiiri hankaa. Puolet poistaa ja puolet kohta tarkaa. Saatu palkkaa ja olet samalla tulleena. Eli tarjo kierroksen, koska tää tulleena on. Onneks mulla on kaari, se on hinto pime. Se tietää homman nime, tää kaksi käsi kime. Jengi vietti miehe, mulla on se puolet kime. Vaik pitää ilta olla niin, et olla otsat kiteen. Sulla mä kirittyn taivaan, simalta karja, simalta lattia. Se hidota hiite, nyt se tonne puhella hivomassa. Tiha, nyt saa, tää riittää tarvitaan. Lisää elo tähän jengi, joten vaari viikko lisätä satsia. Kumpilassa ilman piiri hankaa. Puolet paistuu ja puolet koittaa karkaa. Saa mun palkkaa ja otsa mulla pulleena. Yeah.
ne silmä ja varsasta. Sara Filo. Mahtavaa! Susta tulee räppäri, mä näen sen.
Sitten tyyli vapaa, muistakaa varataan näitä pienempiä tässä. Ja tota, pidemmän kuoli. Mä lupaan, mä löydän, jos sattuu jotain tolle, niin ei mainoskaan. Pidetäänkö vielä kerran? Sit saa tanssia. Ei mitään hätää, kun anna mennä vähän. Lyysä vähän, kato siitä hartioon pikkata. Kyllä se lähtee sen. Hyvin se lähtee. Eiköhän mennä.